Mä olen Joni tuolta Ylläksen kuppeista ja Käslunpolon puolelta. Mä olen 40 heteromies. niin. Omat erikoisuutensa. Mä sä sitoo nää koirat tonne. Alle! No niin! Nyt! Mä oon allergis. No voi jumalauta. Mä maksan sulle satasen. Saat pitää loput, mut nyt koirat autotalli ja sit tuut auttaa mua noitten kamojen kanssa. Se satku. Ai jumalauta, palveluammattilainen. Onko nyt varmasti kaikki työkalut? Oo, me tarvin tämän. Aivan varmasti. Joo joo. Selvä. No niin, pistä pyöriin. Tästä lähtee. N, Y, T, nyt. Nyt on tulossa hyvä aika. No chef nyt. Mitä? Emme puhu ruotsia. Farmissa käyvässä ymmärsi, että ujostelu on turhaa ja tärkeintä on viihdyttää. Kun kanoja hoiin, niin yksi niistä sanoi, että silleen kysyvästi, what? Mä se vähän ihmettelin, että minne sinne on mennyt, mutta minä selitin, että se on nyt paremmassa paikassa ja on tyytyväinen. Tai se ei mikään hätäällä. Sitten se oli tyytyväinen se kana ja jatkoi sitä paskan nokkimista, missä toisella oli vielä jäänyt jotakin hyviä sulamatta. Avustajakeikoista Jussi Vatasen Buddy Double on ehdottomasti ikimuistosin. Minä olen Jussi Vatasen ja Kari Ketosen lehtolapsi. Tuolla minä olen. Tuosta minä hain suklaatupakkia kakarin. Sitten minä olen innostunut itse tekemään komedia ja hahlin seuraajia tuonne Instagramin puolelle. Tämä esimerkiksi on Oskari Tapani. Hei, Oskari Tapani tässä. Mietitte minäkin tämmöisen videopäiväkirjan kuin muukin. Mulla tulee nyt tasan 2 viikkoa täyteen täällä Helsingissä. Ja niitä on ehdottomasti kyllä kotoa ikävä kavereita ja poroja, kun ei täällä niin ole. Tai no, Reinardia mulla on lavat ja syön pakkasessa, mutta eihän sama ole. Ja sitten kauhean monimutkainen tämä linkkarihomma täällä, kun niitä on niin paljon. Kun ei meillä kotona, kun se menit joko kaukon tai kalassin kyytiin, ja jos ne ei mennyt just sinne, minne piti päästä, se kysyt, voiko ne heittää, ja kyllähän se ne pysyy. Mutta Tinderi on täällä hyvä, kun mä olen ottanut 150 kilosaa pois säteestä. Eikä mulle mätsänyt mihinkään pikkuserkun kanssa. Ota, lähetin soittaa just. Ai tanssimaan. No lähethän. Tanssithän. Jutelhaan vähäsen. Minähän sinun tykö. Soitelhaan seuraavana päivänä. Jaastuthan. Alethan olemaan. Se on. Eka voi ihan mahtava. Toisen. Siinä ja hilkulla. Lissä, nythän nyt kuitenkin sulla tuo kello tikittää. Mie pääsen tehtaalle töihin. Tehen tuplavuorot, saahan kämppä maksettua. Se valvot kotona kläpin kanssa. Verrannathan toisista. Tehän siirretään Brasiliaan. Pankkimypitalon pilkkahinta. Palataan sen juohomaan. Siellä hetkoit kestä kattoa sitä ryyppäämistä ja minä menen hirteeseen. No älä nytten. Hyvää biisi.